Varhaiskasvatuksen sosionomi on nimike, jonka kaikki varhaiskasvatuksessa työskentelevät kyllä tunnistavat, mutta monikaan ei oikein tunnu osaavan kertoa, mitä tämän nimikkeen alla työskentelevä käytännössä konkreettisesti tekee. Tehtävänkuvan epämääräisyys johtuu todennäköisesti melko uudesta nimikkeestä ja siitä, että varhaiskasvatuksen sosionomeja kentällä on vielä vähän. Ymmärrys ja tieto tehtävänkuvasta ei ole vielä vakiintunut eikä varhaiskasvatuksen sosionomien osaamista ole aina näin osattu hyödyntää. Erilaisilla hankkeilla on työstetty varhaiskasvatuksen sosionomin työnkuvaa. Eri kunnissa sekä kaupungeissa on varhaiskasvatukseen syntynyt erilaisia rooleja, kuten varhaiskasvatuksen perheohjaajat ja kuraattorit, varhaiskasvatuksen sosionomin työnkuvan lisäksi. Myös erilaiset tarpeet yksiköissä, joihin varhaiskasvatuksen sosionomien tehtävällä pyritään vastaamaan, ovat osa tehtävänkuvan epämääräisyyttä. Joissain tapauksissa varhaiskasvatuksen sosionomi on itse luonut itselleen työnkuvan. Työ varhaiskasvatuksessa itsessään on muuttunut. Varhaiskasvatustyössä tarvittava osaaminen on aina aika- ja kulttuurisidonnaista ja tästä syystä alati muuntuvaa, ja se heijastelee ympäröivän maailman sen hetkistä arvoperustaa sekä ymmärrystä siitä, mitä lapsi tarvitsee oppiakseen ja voidakseen hyvin. Varhaiskasvatuksessa on enenevässä määrin muun muassa monikulttuurisuutta, sosioemotionaalisia haasteita ja arkisen hyvinvoinnin tuen tarvetta. Varhaiskasvatuslain muutos edellyttää, että vuonna 2030 vähintään 2/3 varhaiskasvatuksessa työskentelevästä tulee olla korkeakoulututkinto eli varhaiskasvatuksen opettajan tai sosionomin kelpoisuus ja tästä vähintään puolella varhaiskasvatuksen opettajan kelpoisuus. Muulla henkilöstöllä tulee olla vähintään varhaiskasvatuksen lastenhoitajan kelpoisuus. Säädös on päiväkotikohtainen, joten työnantaja voi jatkossakin käyttää tarkoituksenmukaisesti katsomaansa henkilöstörakennetta ryhmäkohtaisesti. Työ varhaiskasvatuksessa nähdään asiantuntijatyöksi, jossa jokaisella on oma asiantuntijuus. Opettajan työn määritelmät ovat tähän asti sisältäneet kaiken, mikä nyt selkeästi erotellaan eri osaamisprofiileihin uuden varhaiskasvatuksen sosionomin työkuvan myötä. Myös lastenhoitajien työn osaamisen määrittelyä on jäsennelty tähän hetkeen. Moniammatillisuus varhaiskasvatuksessa on asiantuntijuutta, jossa eri ammattilaisten risteävää osaamista tunnistetaan, jaetaan sekä hyödynnetään yhteisen näkemyksen muodostamisessa. Yhteisten osaamisalueiden lisäksi on keskeistä tunnistaa ja tunnustaa erilaiset osaamisprofiilit. Mitä nämä alueet sitten käytännössä tarkoittavat ja miten ne kietoutuvat yhteen, jolloin puhutaan entistä vahvemmin relationaalisesta asiantuntijuudesta, eli asiantuntijuudesta, johon kuuluu kaikille yhteistä osaamista ja ammattiryhmän erityistä osaamista. Varhaiskasvatuksen opettaja on pedagoginen asiantuntija, kun taas varhaiskasvatuksen sosionomi on sosiaalipedagoginen asiantuntija. Varhaiskasvatuksen lastenhoitaja on asiantuntija kasvatuksessa, hoidossa ja huolenpidossa. Opettajan osaaminen painottuu opetus- ja opetussuunnitelmatyöhön. Sosionomin osaamisessa painottuu lapsen kasvun ja hyvinvoinnin tukeminen. Lastenhoitajan osaaminen on lapsen ja lapsiryhmän perushoidossa. Varhaiskasvatuksen opettaja on vastuussa lapsiryhmän ja koko työyhteisön pedagogisen toiminnan suunnittelusta, toteuttamisesta, arvioinnista ja kehittämisestä. Opettaja huolehtii siitä, että jokaiselle lapselle tehdään varhaiskasvatussuunnitelma ja että niistä nousevat tavoitteet luovat pohjan lapsiryhmän pedagogiselle toiminnalle. Opettajalta edellytetään erityisesti lapsen kehitykseen ja oppimiseen liittyvää pedagogista osaamista, jossa painottuvat tavoitteellisuus, suunnitelmallisuus, osallisuus ja vuorovaikutus. Varhaiskasvatuksen sosionomin tulee vastata lapsen laaja-alaisen hyvinvoinnin pedagogisesta vahvistamisesta. Sosionomi suunnittelee lapsiryhmän arkeen sellaista toimintaa, joka tukee lapsen itsetuntoa ja minäpystyvyyttä sekä lasten keskinäistä vuorovaikutusta ja ryhmässä toimimisen taitoja. Tämän lisäksi hän vahvistaa niin lapsen kuin perheen osallisuutta yhteiskunnallisesta näkökulmasta, syrjäytymistä estävänä vaikuttamistyönä. Varhaiskasvatuksen sosionomilla nähdään olevan myös vahvaa kulttuuriseen moninaisuuteen liittyvää osaamista. Lastenhoitaja toteuttaa pedagogista kasvatusta suunnitelmallisesti ja vahvistaa arjen sujuvuutta. Lastenhoitaja huolehtii lasten turvallisuuden ja perushoidon tarpeista. Lastenhoitajalla on eriytynyt osaaminen terveys- ja lääkehoidossa. Jokaisen varhaiskasvatuksen osaamisprofiilin asiantuntijuuden lisäksi kaikilla on yhteisosaamista, jonka tulee heijastua omaan varhaiskasvatustyöhön.
Yhteisosaamista on eettinen osaaminen varhaiskasvatuksessa. Toimintaympäristön tuntemus. Varhaiskasvatuksen perustehtävien tuntemus. Varhaiskasvatuksen osaaminen, lapsen kehitys ja oppiminen, pedagogiikka, lait, arvot. Yhteistyö ja vuorovaikutusosaaminen sekä jatkuvan kehittämisen osaaminen. Tämän lisäksi yhteisosaamiseen kuuluu leikin merkityksen ymmärtäminen ja sen toteuttaminen. Osallisuuden ja havainnoinnin toteuttamista sekä arviointia ja yhteisen pedagogisen toiminnan kehittämistä sekä toteuttamista. Yhteistyö tiimissä ja koko yhteisön välinen toiminta sekä yhteistyö huoltajien ja verkostojen kanssa arjen muuttuvissa tilanteissa on yhteisosaamista. Lapsikeskeinen sekä sensitiivinen työote on jokaisen asiantuntijan työnkuvaan kuuluvaa. Lapsiryhmän ohjaustilanteet päivittäin niin perushoidollisissa tilanteissa sekä toiminnallisissa hetkissä ovat yhteisosaamista. Varhaiskasvatuksen sosionomin työnkuvan määrittelemisen lähtökohtana ovat olleet varhaiskasvatuslaki, varhaiskasvatussuunnitelman perusteet, varhaiskasvatuksen laadun arvioinnin perusteet ja indikaattorit. Työnkuvan määrittelemisessä tärkeänä pohjana on nähty sosionomin ydinosaaminen, varhaiskasvatuksen sosionomin opetussuunnitelman sisältö ammattikorkeakouluissa ja sitä kautta varhaiskasvatuksen sosionomin osaaminen. Varhaiskasvatuksen sosionomeilta odotetaan varhaiskasvatuksessa paljon. Heidän työnkuvansa on laaja, monipuolinen, vaativa ja innostava. Se on erilainen kuin varhaiskasvatuksen opettajan tai lastenhoitajan työnkuva. Varhaiskasvatuksen sosionomin työssä sosiaalinen asiantuntijuus, lapsiryhmän kasvatus ja opetustehtävät sekä perheiden kanssa tehtävä yhteistyö ja monialainen yhteistyö ja yhteisön toimintakulttuuri muodostavat pohjan varhaiskasvatuksen sosionomin työlle. Sosiaalisessa asiantuntijuudessa kuuluu ymmärtää ja tuntea yhteiskunnallinen huono-osaisuus, sosiaaliset ongelmat ja eriarvoisuuden ilmiöt. Asiantuntijuudessa tulee osata hyödyntää tuntemustaan niiden vähentämiseen varhaiskasvatuksessa. Sosiaalinen asiantuntijuus on yhteiskunnallista vaikuttamistyötä eriarvoisuutta tuottavien käytänteiden ja rakenteiden muuttamiseksi. Se on asiantuntijuutta laaja-alaisessa yhteiskunnallisessa arkisissa, lasta ja hänen perhettään tukevien pedagogisten ratkaisujen tuntemuksessa, kuin myös laajemmin yhteiskunnan heikoimpien ja heidän oikeuksien puolelle asettumisena. Sosiaaliseen asiantuntijuuteen kuuluu kulttuuriseen moninaisuuteen liittyvä osaaminen, jolla lisätään sosiaalista osallisuutta ja tunnistetaan ja ehkäistään syrjäytymistä. Lapsiryhmän kasvatus- ja opetustehtävissä varhaiskasvatuksen sosionomi vastaa sosiaalipedagogisen toiminnan suunnittelusta, toteutuksesta, dokumentoinnista ja arvioinnista. Hän tukee lapsen ja perheiden kasvua kohti aktiivista yhteisön jäsenyyttä ottaen huomioon lapsen vertaissuhteet yhteisössä sekä perhetyön näkökulman. Asiantuntijana varhaiskasvatuksen sosionomi vastaa lasten hyvinvointia tukevista järjestelyistä sekä lasten vuorovaikutuksen ja osallisuuden tukemisesta ja vahvistamisesta. Hän tunnistaa ja arvioi lasten ja perheiden hyvinvoinnin riskitekijöitä sekä vahvistaa lapsen ja perheen hyvinvointia oikein kohdennetulla tuella, hyödyntäen perhetyön ja lastensuojelun osaamistaan varhaiskasvatuksessa. Varhaiskasvatuksen sosionomi vastaa lapsiryhmässä syrjäytymisen ja kiusaamisen ehkäisystä. Monialaisen yhteistyön ja yhteisön toimintakulttuurin osalta varhaiskasvatuksen sosionomi vastaa varhaiskasvatuksen ja sosiaali- ja terveydenhuollon palveluiden yhteistyön rakenteiden suunnittelusta, toteuttamisesta ja arvioinnista. Hän johtaa monialaista verkostoyhteistyötä ja vastaa lapsen hyvinvointia tukevan toimintakulttuurin kehittämisestä. Tiimien, lapsiryhmien ja kasvatusyhteisön yhteisöllisyyden vahvistaminen on varhaiskasvatuksen sosionomin asiantuntijuutta, ja näin ollen hän vastaa omalta osaltaan tästä. Varhaiskasvatuksen sosionomilla on osallistavaa ja kriittistä asiantuntijuutta ja osaamista yhteiskuntaosaamisessa, tutkimuksellisessa kehittämis- ja innovaatio-osaamisessa sekä työyhteisö- ja johtamisosaamisessa. Nykyhetkessä opettaja ja sosionomi tekevät ryhmässä käytännössä samaa työtä ja käsitykset kentällä osaamisprofiilien erilaisuudesta ovat hämärät. Joissain tapauksissa myös sosionomin ja lastenhoitajan työ voi olla samanprofiilisia. Tällä hetkellä varhaiskasvatuksen sosionomin työnkuvan määrittelyt ovat kunnissa kesken ja niitä tehdään usein johdon ja sosionomien yhteistyönä tai sosionomi itse määrittelee työnkuvansa. Tehtävien kuvien selkeyttämistyöhön tulee ottaa mukaan koko työyhteisö tai tiimi, niin opettajat kuin lastenhoitajatkin,
jolloin tietoisuus kunkin ammattiryhmän asiantuntijuudesta, osaamisprofiilista jäsentyy kaikille. Kun tehtävien kuvat ovat yhdessä pohditut, selkeät ja konkreettisesti määriteltyjä yksikössä sekä tiimissä, palvellaan asiakkaita eli lapsia ja perheitä paremmin ja kohdennetummin. Tehtäväkuvauksesta tulisi saada vastaus kysymyksiin. Mitä työnkuvassa tehdään, kenelle ja mitä tehdään, miksi tehdään ja miten tehdään. Varhaiskasvatuksen sosionomin työnkuva tarkentuu tätä kautta myös asiakkaille. Yksikössä sekä tiimissä on hyvä säännöllisesti miettiä, miten asiakasta palvellaan parhaiten ja minkälaisia yksikkö- tai ryhmäkohtaisia tarpeita perheiden näkökulmasta on. Miten perheet osallistetaan mukaan kertomaan tarpeitaan. Varhaiskasvatuksen sosionomi on alansa asiantuntija, supersankari.